Ensimmäiset 2 lasia on ehjiä. Niin varmaan muuten on nämä muutkin, mutta ne vaan kilisi tuo paketissa. Mä luulen, että mä pakkaan ne näihin samoihin ja laitan vähän lisää pehmustetta, mutta ehkä tuon City Marketin laatikon mä korvaan vähän isommalla, jossa on lisää pehmusteita. Tämä väri ei varmaan näy tässä videolla hirveän hyvin, mutta on ihan nätti kyllä tommonen violetti. Oliko näitä 8? Mä luulin, että näitä oli 6. Mä muistan väärin sitten. Kaikki on ehjiä. Ja sitten vielä viimeiset. Näitä voi kyllä näin lähettää. Nää kilisee sen verran täällä bokseissaan, että vaikkei nyt menisi rikki, niin en mä ota sitä riskiä. Joo. Kaikki näyttää ainakin tällainen ehjä. Hyvä homma. Siinä ei nyt oli.